What? Naut apparently. Okei. Hyi, nyt mun naama on... Jukki, mun tuli... Ei, kun mun päähän tuli kuva se, mihin Kerri oli editoinut naamaansa. Se oli kyllä hieno kuva. Oikeesti, nyt on kyllä pakko. Mä menen palaan heti. Mitä se menee pelaa? Hetkokeilija. Siisi tulee soittaa kitaraa tänne. Joo. Munkin pitäis soittaa kitaraa tänne. Mä oisin varmaan paras tässä. Koska mun paras kaikessa. Tuletko syömään kanssani? Mitä? Tuletko syömään nattikeittoa? Se on hyvää ja aukasta. Joo, mä tuon tänään. Joo, isi, mä tuon. Kauhe ihminen, mä en halua auttaa sua. Turpa vittu kiinni. Mä en halua tappaa sua. Sulla et maksa mulle. Vittu, täällä on taas näitä kasseja. Toivon, että mun miski on. Mä toivon. Ettekö te kuullu? Mä kuulin ton laulun, se oli oikein hienoa, sanos sun isälle. Okei. Joo, mäkin kuulin. Ah, okei.